Minä haluaisin vain siirtää sen tuonne. Siellä se näyttää paremmalta. Niinkö? Selvä. Tehdään se. Lapsi ei pystyisi tuohon paluun. Lapsiko? En voi uskoa, että Baloo sanoi niin. Todistan hänelle, etten ole pikkupoika. Oikein. Kun minä olin nuori, minun piti todistaa sama juttu omalle perheelleni. Niinkö? Miten teit sen? Varastin koobran munan. Vai koobran munan? Kyllä. Antautumalla sellaiseen vaaraan todistin kaikille olevani aikuinen. Sen jälkeen kukaan ei ole enää nimitellyt lapseksi. Mutta varastin! Se on väärin! Oi, sanoinko varastin? Tarkoitin lainasin. Tietenkin palautin munan myöhemmin. Arvaa mitä? Minä näytän Balulle. Minäkin otan koobran munan. Voi, miten hyvä ajatus. Löydät sellaisen joelta. Tavaki, olet Nero.